Juupa se juu. Se on viikon paras vuoro, eli viimeinen vuoro. Täällä on Sigforsin reissulla. Kävin mäntytukkia viemässä tuon Sigforsin sahalle. Ei oo tullut, en kyllä muista milloin on käynyt edes viimeksi. Voi sanoa, että sen sulamaan aikaa on käynyt, jos on käynyt. Täällä on vähän satana auramiehellä ollut toi oikein satana puottaa näihin mutkiin, että ilman räpsittely. Niin mäntytukkia kävi tosiaan viemässä. Taitaapa olla alakukesää, kun on käynyt täällä viimeksi. Kohta tuun tuohon nelostille takaisin. Lasetella tuohon jämttöön polttoaineasemalle ja lyhyen nosturi perään siitä. Tuolta Kaaliksi ja Matarengin väliltä niin lyhyen aamuvuorolle havukuorma päälle. Aiko lähteä Oulussa käymään. Tulee ihan semmonen työntäyteinen yö, kun tuurinvaihosta lähin, niin toi päivävuoro koivu ja havu sekaan kuorma, niin minä purin ne tuon Kaaliksin tehtaalle. Kävi siitä sitten perkelekko tulleen illujaasti tuo henkilöauto vastaan. Kävi sitten käynyt 3 erän tukkikuorman tein. Siinä peräkkäin niitä linjapuita, ne oli niitä sähkövoimalinjoja. Työmaalta minä kävin ne keräämässä siitä. Atana tuli Audi-kuskin lujaasti. Kävin ottamassa pois ne, mitä minä juosin silloin sieltä yhdeltä haaralta silloin pari viikkoa sitten pois. Nuo tienpitäjät oli jo käynyt laput laittamassa niihin puihin, että ei saa olla, kun ei ole luppaa pyydetty niihin. Tai ei sitä meillä tarvitse pyytää luppaa, vaan purettu tuonne valtion tien varten. Niin, ne laittaa aina semmoisen varoituslapun ja siinä on ohjeet, että miten pitää varastaa ja puute. Kuvat oikein laitettu siihen. En tiedä, onkohan mulla saattaa mulla jossain kuva-arkistossa olla kuvaa semmoisesta lapusta. Siinä on, onko se 4 kuvan kollaasiko siinä on, että ei. Ei niinku mutkiin saa laittaa ja kumpujen alle ja kumpujen taakse ja mitä siinä kaikkea olikko. Niitä ohjeita ja sitten ne metrimäärät oli lueteltu siihen, että kuinka kaukana ne pitää olla. Tienlaijasta ne puut eri nopeusalueilla. Eikö tuolla asti, ja se oli tuo ympyrä vasta. Otin ne siitä ja sitten täyttelin siitä parin 300 metrin päästä täytteen sitten. Niin niillä oli ilmeisesti lupaa, kun siinä oli satoja motteja oli puuta. Ui! Helvettikö on teräviä pykäliä. Mä oon huonosti aarattu tuo koko välikuntti. Kato onko väläkättää tuossa kamerassa nuo ledivalot tässä, mitkä on katuvalot.
laskeutan nyt nelostielle. Niin, kauheita semmosia kahempään kokoisia lumikikkareita oli koko tiellä otetaan. Jonkun verran oli henkilöauton puskurin palasia siellä muutamassa kohtaa. Olisiko nuo iso auton kanssa kohanneet? Ajanneet johonin lumipattiin. Kyllä tämä ei ole sen verran pitävä, että ilman ristilukkoa ei. Tuolla oli kyllä niin liukas paikan tuo palane, ilman nosturia, niin ei kun tyhjää vaan löyky, vähän kaasua päin. Ristilukko päällä se kulumi. Paremmin. Mitä tästä on luulee, on matka 17 kilometriä, josta on niin sanottu flykraaka. Onko tämä vissiin vanha varalaskeutumiskenttä vai mikähän tämä on? Vai onko tämä vain tehty ihan tämmöiseksi, että tässä on 3 kaistaa tässä on. Mutta tuolla poliisiryhmässä kirjoittelevat aina, että jos ne on poliisit tässä, niin ne flykraakasta kirjoittaa. Musta seuraavasta rampista, kun alas ja tuonne vasemmalle lähtee, niin että arvitsi jauri. Melko lailla vohkaisee välillä tuuli. 8 astetta pakkasta. Viime edellinen yö, se nyt ollaan niinku torstai-iltana. Niin, 11:15 torstai-iltana. Viime yö oli, voi herranen aika mikä keli se on. Tuntuu, että sitä tulee maan sisästä sitä lunta. 11 tuntia, niin 6-70 ajella ihan tuossa nelostielle. Ajeli sinne lyhyelle matkalle. Ei sitä paljon kertynyt sitä lunta loppuun, se tuulen kanssa sitä pyöritti, niin sitä mullakaan kotona ollut, no 5 senttiä oli, että linkosin päivällä pihaan. Sitä niin aukealle paikalle tarttunut. Kyllä ne silmät oli melko sekaisin, kun minä aamulla kotiin meni. Ei siitä. Yritin vähän matkaa kuvata, vaan ei siitä tullut mitään sitä kuvaamisesta, kun ei sitä meinannut kouraa nähdä, kun ne pöllytti sitä lunta vähän joka suunta. Nyt on tuo viti ja sateelleen. Jospa tuo nyt onnistuisi ottaa saavuttaa. Otaisin yhden toisen videon tälle viikolle. Siinä on ollut melko voimakkaasti edellisessä videossa varsin niin keskustelu näistä videojen pittuudesta. Niin. Ja sitten minä tiedän, onko ne sitten piilovittuuluna sanottu vai mitä, että tehdään editoimattomana 2 tunnin videoita sun muuta. Näistä tulee sen mittaisia kuin tulee. En minä tiedä se joten alakkuun, eikä niitä alakkuun mulla ollut, että ne oli pätkitty ja lastausvideoita oli. Sitten oli se valtaväestö niin äänesti, että ne mukava kun nekis kerralla niin kuin, tai koko kuorman teon vaikka. Videolla, että ei niinkö hypätä puolen tunnin videolla monen eri kuorma. Niin se on minäkin samaa mieltä, että se on se yhdeltä reissulta niin samalle videolle yrittää saada tulee siitä puolen tunnin tai 3 vartin tai tunnin tai 3 tunnin video, niin se tulee semmoisen.
kahtoo useammassa osassa, jos ei kantti riitä tuota kerrallaan kahtoo. Eihän ne tapakko ole kerrallaan kahtoo. Sen voi jokainen itse päättää kahtoo. En minä kyllä, minä en katso esimerkiksi kaikki kokoon videot, vaikka sillä on 2 tunnin videota, niin kyllä katso alusta loppuun asti. Kerta istumalla. Enkä käy kirjoittamassa sille, että sulla on liian pitkiä videoja. Kun ei se minulle niitä tehty. Minä katon, jos katon. En oo jaksanut alkaa enää vastaamaan niihin videon pituuksiin ja muihin siellä, että kun se on. Tuntuu olevan viime videossa, niin vaikeata. Ei mikään niinkö passaa. Katsotaan, täällä on joku ojassa käy. Kyllä ne voi editoimattomana tehdä 2 tunnin videoja, jos oikeasti, mikä siellä oli se kommentti, niin jos oikeasti haluaa tehdä, niin kyllä minä sen voin 2 tunnin videon tehdä, mutta siinä saattaa olla ainakin tämmöisiä ajassa, ei nyt metässä 2 tuntia me aikaa, niin vängän lähi 1 tunti tulee ajamista, niin ei siinä nyt saattaa tulla 10 minuutin hiljaisia hetki, niin ei sekään ei ole sitten, minä luulen, että se ei ole valtava katsojille, niin sopii. Katsotaanko pätkiä tyhjiä. Pitääkö ottaa vakkari pois päältä, tyhjää humsu. Näistä tulee sitten näistä videoista tosiaan, niin tulee mitä tulee. Ja ne kahtoo, jotka kahtoo ja jotka ei tuntu, että ne on liian pitkiä, niin kahtoo useammassa osassa tai ei ollenkaan, mutta ei niitä tarvitse tyhjää joka video kirjoittaa, että liian pitkä. Piste. No, sehän rullaa. Jona rullaa, katsotaan se vappaalle heitti. Oikealla on vanha nelostien ylittävä silta. Siellä on ledivalot, niin se vilikuttaa tuossa. Vilikuttaa vaan kamerassa. Näyn on sillan valo. Tullaan tähän sillan yliin, niin tuosta lähtee myös Sturheideni. Turheiden niin kauppakeskusalueelle tuo ramppi, niin sieltä löytyy Scania ja Volvo ja Mersu on sitten siellä toisella laijalla, niin ihan niin kuin tästä katsotaan toisella laijalla. Volvo on tässä, eli tuosta rampista Sturheiden Järvegen museum, niin siitä kun noustaan tuonne oikealle, niin ja lähdetään tuonne vasemmalle, mennään yli nelostien. Niin se jatkuu se tie tuonne teollisuusaluetta kohti. Kun tulee ensimmäinen risteys oikealle, niin siitä kun kääntyy oikealle, niin sieltä pääsee Volvolle. Vähän matkaa oikealle, kun on käännetty, tulee 4. tien risteys, niin siitä kääntyy oikealle. Niin siellä tulee Volvo ja kääntyy vasemmalle, niin tulee Scania. Ja Mersu on sitten ihan, kun ajetaan toiseen päähän tuonne. Onkohan se Coop Stura, mikä on se iso ruokakauppa. Sen takkaa ympyrästä oikealle, niin siellä on Mersu sitten. Itse luulee, on kaupunki ihan tuossa oikealla puolella. Mennään muutama kilometri tuon. Näkyy tuolla Lahden perukassa tuo kaupungin keskusta. No, täällä on kaikki niin isot kauppakeskukset. Tässähän on
Stadium Outlet ja Juula ja nyt on Poverikin tullut tähän. Iika ja Kuupin isot tuota ruokamarketit ja Piltemat ja sen semmoisen autokauppoja siinä taitaa olla kansi. Joo, joitakin. En edes tiedä mitä kaikkea on. Tuosta lähdetään oikealle niin keskustaa kohti. Tuosta kun oikealle niin Puudeni ja onko se Jokmokki siinä taitaa kans lukkia. Niin on Jokmokki, niin siitähän lukkuu. Mennään Puudenin läpi. Tähän jokin mukaan lähetti. Joo, oli vähän probleemia tuolla mitassa. Minä en tiedä miksi se ei mennyt. Mennyt tuota mulla läpi. Se tuli, no kun minä menin siihen ja sitten vaaka lukema otin. No kerran niin sattui vaan oikein niin painoihin. 74-180 oli painoja. Ja minä otin vaaka lukemaan siitä. No kahdella eri tietokoneella siinä. Niin kuittasin tonnit. Sitten menin sen tietokoneelle, missä kirjataan se kuorma sisälle. Niin siihen viivakortin lukkiin. Ja no sehän tuli kuorman näkyviin siihen. Kaikki oli niinkö miten minä lähetin sen. Sitten vaan menin niinkö läpi aina ne kolme erää, niin jokaisen erän läpi laiton niinkö pitikin olla. Sitten että minä on tukkimittauspuita oli, niin sitten ne keltaiset laput piti tehdä niille. Paino, että lopettaa sen. Tai niin kuin lopeta, että se on valmis se homma, että se tekee ne laput, niin ei kun punaiseksi ruutu vaan meni ja ei pysty jättämään. No mikähän siinä luki, jotta Avlemming, en muista miten se alkoi, mutta feeli jotain ja Avlemming. Eli virhe kuorman kirjaamisessa. No minä kokeilin toisen kerran. Tai siinä lukitta Fersök IN, eli minä, että onko se vain niin tietoliikenneyhteyksessä vikaa. No ei se mennyt, minä naputin sitä. Niin. Ja yritin keskeyttää sitten avbryttipainoa sieltä ylhäältä, niin ei antanut edes keskeyttää sitä mittausta. No minä sitten luurin nostin, kun siinä on se puhelin, mikä soittaa suoraan sinne mittakeskuksen tuonne. Onkohan se Sundsvallissa se taitaa tämä alue, ne mittaukset kahtoon. Niin. Onko, ei Sundsvallin, kun Östersundissa se taitaa. Nostin luuri sinne ja minä tein emeen läpi tuo kuorma. Ja no se otti sieltä se etänä sitten hallintaan sen tietokoneen ja se keskeytti sen mittauksen sitä avbrytillä. Ja laitettiin uudestaan sitten. Sitten laitan uudestaan sen kuorman näkyviin. No minä laitan sen uudestaan näkyviin sen kuorman, eli viivakoodin lukkiin. Ja että se tulee se kuormakartta niin näkyviin siihen ruutuun, niin sitten hävisi kärrystä kaikki puut siinä kuormakartassa. Niin se sanoi, että nyt on jossain joku ongelma. Ja minä ajattelin, no pystyykö näitä niin manuaalisesti laittamaan, että minä, että mulla on tässä niin eränumero, että kaikki on valmiina. Että minä kirjoitin nämä lapulle jo etukäteen. Sitten joo, että ei muuta kuin naputteleehan vain käsi siinä ja oli koko ajan puhelinlinja auki. Ja no sitten paino, että hyväksyn, niin sitten ne meni läpi ne puut, niin se ei oikein se mittakeskuksen se äijäkään niin tiennyt, että mistä se johtuu. Mutta saipahan kuitenkin laput tehtyä. Siinä ja sitten kun se oli mulla niin sekaava se kuorma, kun piti Kokkolaiselta tien laijasta, niin mulla oli auton pohjalla oli yhden erän puut, siinä päällä oli sitten varttinippu oli toisen erän puita ja noista oli sitä samaa erää oli sitten kärryn keulalla siinä päällä kans. Niin. Ja sitten kärryn keulan alaosa ja takanippu oli niin yhtä tuota erää, niin
sennit takia jo sen kartan piirtänyt, niin se on kaikkein helpoin tulla sahalla, niin käypi välillä kurottajaa kuskille lyömässä lapun kouraan. Ei tuota tuu mitään epäselvyyttä, että jos jotenkin niin väärin sanoo, kyllä on ruukannut sanoa tuolla puhelimella huuttaa vaan. No vaan, minä olen tommosissa useamman erän kuormissa, niin antanut kuormakartaa sille porukun miehelle, niin se näkee. Yhden välipuun on laittanut tuota, sitten erään väliin, ja nyt varsin talvella, kun on liukkaita, niin ei tohi tuommoisia just, että varttinippu, jos on nipun päällä, niin tohi kahdelle välipuulle laittaa sitä. Mutta tuossa on tuolla Sigforsin sahalla, on kyllä niin huippu tuota purkukuskit, että ne saapi samalla lailla yhdellä välipuulla otettua, kun että ottaisivat koko nipun. Onko minä jo silloin tuolla etelässä, kun ajoin ja yksistään kun oli siellä, että ei ollut ketään niin suomalaista, joka ruotsia puhuu, niin ei ollut kaverina siellä, niin Hallstavikissa oli se yksi kaveri oli siinä, jonka kanssa ajettiin samoja lansseja, niin sillekin joskus ihan niin kuin muuten vain. Ja ihan, että oppii sanomaan, niin näytin ottaa kuormakarttaa, kun mulla oli aina se kuormakartta, ja meni sitä kuormakarttaa piirtää sitä aikaa. Ja kirjoitella eränumeroita sun muita, niin. Tai ei siinä nyt tarvisi oikeastaan eränumeroita kirjoittaa, mutta silloin ei tietokoneella lähetetty kuormia, niin. Ne pitikin joka tapauksessa käsin naputella tietokoneelle, niin se oli nyt helppo siihen kuormakarttaan kirjoittaa. Niin ne erätievot, niin sitten ihan kysyin siltä kaverilta, että miten tämä niin kuin sanotaan, että jos vaikka auto ja viimeisen nipun pohjalla on samaa erää, niin miten niin kuin sanotaan ruotsiksi. Että kun se oli lasten kengissä, mulla silloin se ruotsin kieli, ja ei se nyt häviä ole vieläkään, mutta tuota, kyllä ne saapi sanottua, että mitä on missäkin ja mitä ei tarvi ottaa ja sen semmoista, niin paljon oppi siltä sitten noita just tommosia käytännön juttuja. Suomen kielellä sanottuna niin kuin rautalangasta vähän sitten, kun minä paperilta näytin, että miten tämä sanotaan ruotsiksi. Sillä on sitä oppii. Siinäkin on mennyt. Katohan meidän porukan yksi auto tuli vastaan, jos mennään tuolle menoon. Siinäkin oli joku auto lipsahtanut tuonne tolppaan, totta se on. Ei ole tässä uralla pysynyt, se on tuonne laijassa ollut tuota irtolunta, niin se on nykäistä. Oli melko paljon oli irtolunta, mutta tätä vissiin nyt on aurattu. Tää tietä, niin on vähän puhtaamman näköiset reuna. Tuossa se tietenkin menee kohta jollain suoralla. Semmosta. No, tässäpä tuli tätä höpötyspätkää. Katsellaan mä tuolla pinolla lisää. No niin. Eipä mentykään vielä mehtaa asti. Hoksin minä, että ei sitä on nosturi. Nosturiottovideoita tullut tuota. Eipä puhalleta niin kovasti. Nähän menee vaan tuota. Lentää tuon lumi vaan viereessä. Viereeseen tuota liitti. No.
tuossa on näkyvää. Siinä on vähän kakka. Tuoda pitää kyllä. Hei, tuossa luukku näkyy olevan sellainen visuun. No. Noin jo vielä. Tsekaatanpa siitä. Tsekaatanpa siitä. Täältä nyt taas löytää virtanapit just. Noin jo. Vippuilla ja kaakosäätimellä. Kerkesin puhistattu. Sylinterin pesäntys. Pysyköhän se siinä? Talvella se menee tuota. No. Vettä tulee sylinterille se. Luistanu koivet sen verran hyvin. No. Väärä vipstakkeli. Menikö se ihan ettei asti? Milläpä se taisi mennä? Meni, taisi mennä liian paljon. Nyt se meni lukko. Siitä jalakoja vähän maata kohti. Oh, tyhjiäkään niitä ravistelee noita lumia. Samanlainen pölähkä kuiten. Ei niin pitkä matka on. Persen laskee melko alas. Vähän oli tuota aisannokat alhaalla. Kellaa vähän nostaa. Ei monta kymmentä milliä. Oho. No vähän. Persettä alaspäin vaan. Mä tsekki tekemässä, että mihin se tökkäsi. Puskuri. Riittääkö tuo perkele vietereissä säätövaraa? Niin. No. Liikahtappas nyt vähän. No. Kello on ylemmäs. Perse saapi olla varmaan melko. Nyt oli sen kuulonen ääni.
sen kuulunen ääni, että napsahti. Ja mennä mennä letkut. Sehän meni. No, siinä käy verran jo paljon. Lunta meni. Noin. Noin. Mä panin tähän irtoremmin, kun silloin se letku, minkä silloin vaiho, niin. Se lyheni se letku niin paljon, niin ei yllä enää tästä. Nää muuten tuota, nyt hoksin semmonen, että perkele, että onko se käytetty irti sen niläkin tätä nosturia. Eihän se onnistu tuohon kääriäkkä muuten. Panin irtoremmillä sen, että se ei varmaan asfaltille mene. Vinkkejä otetaan vastaan. Minkälaisia systeemeitä on tuota kollegoilla noille pankosiirtoletkuille, että miten onko tuota vastakappale tänne laitettu vaikka levy, jotta ne siihen tökätään. Vai onko sitten semmoisia niinku loukkuja? Loukkuja, että se vaan pannaan siihen vipuun päälle ja sokalla lukkoa sitten. Niitä on vaikka minkälaisia. Kirjoitelkaapa kommentteihin tuota, minkälaisia systeemejä. Tuskin tätä tarvii pitkään tällä keinoin, kun se lähtee varmaan markkinoille tämän auton. Mutta jos kerkees jonkun viikon edes kokeilla. Eri sydämessä. Semmonen. Nyt minä lähden sinne mehtään. Nyt päästään ollaan menossa tän Oulun puille. Ei tohi oikein raakasta kovasti menemään, kun onko tämä jollain lingolla vai millä tätä on pidettää auki? Tämä on, tässä on niin kylätie, tämä on ihan kyltti on peräti risteyksessä. Mä tuntuu melko paksusti olevan irtolunta tuossa. Varmaan jollain lingolla. Vähän on laijat näyttää kyllä siltä, niin jollain lingolla piettäis auki, kun ei näet valleja tuossa, aaravalleja. Tuossa se on se paikka. Se oli, piti peruuttaa tuonne, niin se taisi olla. Eikö täällä oppuit? Eihän tätä aurattu. Eihän tätä oo aurattu, mitä helvettiä. Täällä kat, niin piti puje olla. Siellähän ne on. Kuinka paljon tässä on lunta? Helvetti, täällä on. Tuolla on pino. Miksi tätä ei oo aurattu? No, se pitää kokeilla ennen kuin kerkiä toinen auto lähtee sen aika puolen tunnin päästä lähtee liikenteeseen.
Jos sattuu olemankin, että tuonne ei pääse. Lähä se siltä pois tulee kuorman kanssa, jos sen saapi tyhjänä vaan tuonne meni. Otetaan vähän tätä kareetta tästä. Ja on mennyt pakkivalot puhistamassa. Sen verran tuota tuprakka oli tuossa. Kumivarivaloja ei kehtä puhista. Eivät killata silmiä. Äkkiä ne perkele. Menee umppeen. Niin onhan ne toisellakin puolen valo. Poistetaan kaikki. Näkee varmasti. Mitä se tuo on löysi? Ei se mennyt perkele ojaan. Mitenhän tässä on? Oh joo, melko laillahan se on tuossa laijalla käynyt, kun pitää tänne päin kääntyä. Menneekö tämä tuota semmoiseksi, että metri taakse ja kaksi eteen. Peruutukseksi. Vai sehän pitää jälkipolokkia. Eihän se auta. Joo, niin tosiaan nuo kärryn työvalota niin laitettiin kuntoon tässä. Toissa iltapäivällä, kun tuuria vaihdettiin. Piti melko lailla tuota liitoksia tehdä. Lähtisiköhän se tuosta menee. Saa suoraan menemään, mutta tämä eteenpäin noita valoja ja tietokoneen ruutu ja puhelimen ruutu pois päälle. Vielähän se hyvin menneekö ei vetorattaat ole tullut umpiselle. Ei katsi tuommoinen helvetti joku. Nyt tää repysähti. Käytetäänhän ees. Annaan vähän tuota telia painotukselle. Tää lähtee tuo kärry tietyn omia polkuja tallaan. Pahimmalle on paksusti tuota lunta, ettei oikein vanhojen jälkiin tuu reunanäyttys. Meniköhän se nyt väärälle puolelle? Ei, nyt se luistaa jo puolelleen tuo kärry.
Joo, polee taijalääki. Melko tiukkaan tuo pois lähtö täältä. No, sen, se on sitten sen ajan murra. Eikö nyt se on tämä koko reteli on puolessa? Perkelekko ostien. Oh, ei tämä vielä katastrofiinen mielessä ole tästä muuan kilometriton. Kotiin menevälle tielle. Joko siinä alkaa olla sen verran jälkeä polettua? Olisiko niin rohkeeta jos keolla eilen ja kuorman kanssa perruttuisi? Tuo ei tuo lumi sai oikein hyvä. Mahtaa mennä märäksi lumeeksi. Saa se siitä niinku lähölle. Tuonne ylälaittaahan se ei haittaa, jos se sinne menee. Oi nyt eläkää nyt liikkuu. Sen kanssa niinkin pärjää. Toinen laita. Sinne ei kestä mennä kyllä. Ei mä kestä tännekään. Jokainen tietää, kun umpiseen alat pukkaamaan kärryä, niin se ei sitten... Ei niin tottele samalla lailla tuota ratin liikkeitä kuin kovalla jäljellä ai. Tuolla se on se vanha jäljäkin, kun se meni tuonne puolelle. Ja nyt johonis suuntaan lähti menee. Nyt se on keskellä tietä, mutta käydä kahtomassa. Oi saatana! Siinä ei paljaa oo, mutta sitä ei tarvi paljon ollakaan. Kun... Ei, sehän kestää tänne laa, tänne tulla vaikka kuin paljon. Yle. Siitä kun suoraan antaisi tulla. Vieläkö pitäisikö se ottaa tänne ylemmäs? Kävellään jälki tähän. Tähän laittoon. Näkee missä se menee tuu. Tuo. Vanhan jäljen reun. Jos sen saapi menemään. Jos tää ei kunnon jälkeä saa, niin... Saa
Saattaa olla tuota Mertsulla vaan vaikea tulla. Kun... No, katsotaan miten äijän käy. Nyt se pitäisi lähteä kääntymään tuon kärryn. Nyt ne vähän niinku luistaa tuon kärryn perse. Menneekö se sitä vanhan jäljen reunaa mukaan? Noin nätisti, ei mennä. Menisikö se siitä? Menisiköhän siitä nyt? Tuolla alkaa nyt kärryn keulan kohdalla ojaa. Ei voi panna pitkiä valoja päälle, kun näistä ne ei jää sitten mitään. Kun... Tulee valopisteet silmiin. Kyllä valakosta vai pitäis peruuttaa. Oikein nyt elää käy menee sinne reuun. Ja tämmösen pöppyrän lumeessa kun peruuttaa, niin se lähtee sitten menemään eri jäljelle. Sehän se on. Se koko ajan niin valluu tuonne. Niin oikeaan laitaan, kun se pikkusen niin kallistaa tämä. Tuossa kärryhäntää tuonne vasemmalle enemmän. Nää on sanottu, että tästä tulee semmonen metri taakse ja kaksi eteen. Niin monesti on peruutettu umpis. Minä luulin, että tämä on aurattu, kun täältä käsketään tulla hakemaan. Nyt pitäisi suoraan mennä. Älä käänny enempää sinne, se laittaa kärryhäntä. Tennetään vaan niin pitkälle kuin menneet. Tulee puhasta jälkeen. Taas kärryhäntää tuon vasemmalle saattusta. Nyt kun se menisi siitä suoraan, niin se varmaan on nallu, että se on keskellä tietä. Täytyy käydä kahtomassa vielä, kun sitä ei tiedä mitä tuolla on. Mitä tuolla on tuolla takaa? Totta, nämä on oikeita puita. Millä se kartta tähän ainakin nähty. Siinähän on. On sitä pikkupyörässä niin vanteen laittaa. Nämä on taas niitä
niitä hetkiä, kun ei kannata tuota tää hommia, että ei kannata tuota juoksuaskelia alkaa ottaa. Äkkiä ollaan tullut tienvarsin vesakkoa vasten. Perrutetaanhan toiseen päähän pinnan, kun kerran alettiin perruttamaan. Ihan tyhjä käärillä, juuri sen verran, että vähän kaasulla vastaamaan. Että vaihe pysyy päällä, että se ei liian vappaa. Siitä se tuli. Tehdään ja lääkitä niissä. Joku muukin käpi. Oikeastaan mä vähän tuota kärryä. Kulukaanko nyt enää mihinkään, kun ne telilaskin on? Ja kun se ei kestä teliä kovin korkealle nostaa. Tietenkin jos olisi oikea nousuteli aato, niin sillä on eri asia. Tässä niin se keventää niin keollaan sitten. Niin se ei käänny sitten. Käänny jo tuommoinen pöppörölumi sitten vielä huonommin. Vielä huonommin kääntyy, kun keolla on ilmassa. Nää huono. Kyllä se on vähän vasta, että täällä se nyt helmoimmin mennäkö tasaan. Tasaasta, joo. Täällä on pitkiä valoja päällä. Täällä ei kehtä hirveen laittaa ajakko. Ei oo pakko. Ajaa sitten laittaa tuolla kun kään. Jokohan sitä saa. Enkä kehtaa alkaa linkkuunkaan ajaa. Urkitaan tuolta. Urkitaan. Semmoinen. Taisinko mulla alkaa kokkelemaan joko sillä turjuvahtokaveri herääs. Joopa se joo. Ho! Mujen nämä on paino. Tuon ison kaaran, niin otetaan mä tuohon ensin. No niin, sieltä luistaa jo ensin. Ensimmäinen huilailee. Tuli niin iso kaarallinen, ei onnistunut tuota. Pyyhkästä. Sitä on pitänyt pyöritellä lämpimäksi öljyä. Eipä niin 5 astetta, mitä sitä on. Siitä vähemmäksi. Ei joka kourallisella tarvittu. Oo kauheeta kun keikkas. Onneksi sopivan kaukana tuo pino, niin kestää vettä tuohon. Vaissa on mehtätiellä, kappela mehtätiellä. Tässä on tuonne takapuolelle työnnettyä. Vähemmäksi ainakin tuosta. Oho.
Missä siinä on niin pinon keskikohta tuossa? Ei meinaa tarttua. Täällä on taas tyveet samassa suunnassa kaikki. En ottanut kuulokkeet päästä, kun kuuluu niin iso tuo koliin. Vepaastakin on vähän turha iso kuumalla puhalta. Eilen oli pakko olla isolla lämmötettä. Että se sullaa ne pöppyrälumet pois tuosta ikkunasta. Matala oli tämä pinon nokka. Mitä onko se kuin syvällä tuolla noita lumeen alla noita kapulloita? Mikä se tummoni? Kuusen vänkkyrä tuolla. Täytyy antaa toisinpäin. Hei, on siinä tuossa pohjalla näkyy etutyvi. Tuu tyviä sen verran. Voi kauhea, kun on kuu. Saatana, että on raskaita puita. Täällä alkaa kohta En minä äsken herätellytkään tuota. Vieläkö se oli puhe tosi, että niin lähtee sen toisen auton kanssa perään vilikkaa ajamaan. Pitää odotella tuolla tien laijassa. Varmaan kohta soittaa, kun se alkoi kahden aikaan lähtee, niin alkaa olla kolmea vaille kaksi kelloa.
saatana kun on visuusti tuolla pinossa. No, tämä on semmoista puuta justiinsa, että nämä tuota... hakkee kyllä sijaansa. Sijaansa niin menee tuota visuuksia, mutta tasapaksua puuta. Näyttää, ettei kouranleukoja saa. Oho! Kouranleukoja saa kiinni. Nyt minä alan tuota soittelemaan herreille. Saavi tulla terve tuoreilla silmillä tuota. Ootteli. Siinäpä taas oli puhelinruuhka. Puhelinruuhkaa, joo. Oho! Olipa liveet. Mäkin sinne ollutkaan tyviä eteenpäin niin paljon kuin olin kahto. Olisi nyt sen verran, että saa tulla laittaa kuitenkin. Oi helvetti, se on vielä ajettava. 30, 40, 50, mitä sitä? 30, 40 kilometriä ainakin kotiin. Vaihdetaan tässä välillä vuoroon ja ajatusta. Muutaman välitien kautta tuonne jokin varteen. Siitä Haaparantaa sitten. Rajaloukkaus. Menikö se ulkoa päin huuruun tuo ikkuna? Miten se sieltä päin voi mennä huuruun? Nosturit varmaan jättävät tuohon Ikean pihalle sinne parkkipaikalle. Tai ne päättyy. Siellä on vanha ST1 kylmäasema. Oli ennen siinä vaan se on purettu pois. Siinä on pietty Kemin reissulla aina nostureita. Siinä ne varmaan pitää nyt. Eipä niitä oikein tuota muita paikkoja. Joskus on pitänyt torni, jossa silloin yöllä, kun on käynyt Kemissä esimerkiksi silloin ennen aikaan. Motonetin pihalla on pitänyt siellä polttoaineen aseman vieressä. Nurtsin laijassa vai siinä ei kehtä päiväs aikaa, että ihan yösyvämmällä, ihan keskellä yötä, kun on käynyt, on pitänyt siinä. Ei saatana. Kohta ne ei mitään. Mahtaa 8 tonnia painaa tuo kärry, minä luulen. En hoksinut kahta, kun laskin neljä alas.
pitää se näyttää. Kummin pääsin tässä. On nähä etutyviisinä, niin kuitenkin tuntuu riittävän. Niin se on helppo, kun saa lyödä tuota samankorkuiset nipuut tuota. Perjantaina, jos näkyy nyt aamusta Rytöllä ja Oulussa, niin punaisen kaanien kyvissä, niin se on minun tekemäni keikka. Ei vain tuota, ihan koko kuormaa saanut saa. En taida kereitä ihan saada tehtyä tätä valaa, enkä varmaan jaksella mitään kahtoa, miten sitä on virittää. Yleensä viikon viimeinen vuoro, kun kotiin menneen, niin sitä ei haluta alkaa edes nukkua perjantaa aamu yhden, kun menneen kotiin. Tähän saattaa olla, että se on jo eetterissä tämä nauha, ennen kuin kuorma on edes. Varmaan ois tuota akkurin läpi mennä. No, nostetaan se sitä yksitellen. Sattu kooraan jää. No nyt se sopi taas tuu. Jaa, kirjoitetaanpa, että sille ei tuota. Tuollainen autolitus. Parinkymmenen kilometrin päässä. No niinkö se kaivatti kolot siihen, että ei. Ei mukaan lähde liikkeelle. Katsotaan tämä ulostulo täältä, että mulla soittaa vielä tuossa puhelu. Saatanaanko tästä ei tiedä. Ei tiedä tästä laijasta. On se saatana melko tiukan näköinen tuo kääntyminen. Melko tiukan näköinen tuo kääntyy. Tuolla on oja. Kesää jos on, niin sittenhän se ei mitään osku. Kestää tiukkaan punnoon, vaan kun se pitää nyt se puskemisvaraa ottaa. Pitää soittaa kaverille vielä tästä. Tuossa loppuu reuna. Elikkä metri, mihin rattori rattaat loppuu. Kyllä se oikein suunnassa pitäisi kääntyä. Se on vaan se puskemisvara aina otettava huomioon. Se saattaa työntää suoraan. Annaan vielä ryömiä päälle, että ei mene.
missä sillä tienreuna on mennyt. Puusta lähtenkään. Härsinkö liian myöhä? Oi saatan. Tuosta sitä ei tiedä tuosta linkoksi. Ei, sehän kiertää saatana kaukka. Pikkusen se tuosta. Käyvän mä kahtamisen. Miten tässä? Ei siinä, se on ihan tuossa keskellä tuota paltetta. Siinä olisi puoli metriä tuossa ollut varraa. Joo, ei heikkoa paikkaansa. Ei heikkoa paikkaa. Kyllä se kääntyy ritemin aatossa. Lyhyemmällä akselin välillä ja pitempi perä ylitys. Kierrättää kärryä vähän paremmin. Semma. Minäpä lähden työnnettämään tuonne pikitien laittaa. Katastella.